Mua on pitänyt koko ajan se palo, rakkaus, musiikki. Iskemä on ikuista mun mielestä, ei se häviä koskaan. Sitä aina. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen, pohjan tähden alla. Elää suomalainen. Joulukuussa 2010 kuollut Kari Tapio oli täydellinen tähti tähän maahan. Kari Tapiossa tiivistyivät ne suomalaisen iskelmätähteyden kaksi keskeistä puolta, jotka aikanaan henkilöityivät lähes myyttisellä tavalla Olavi Virrassa ja Tapio Rautavaarassa. Laiva päällä rauhattoman veen. Päivän uuden jälleen kohtaanastineen. Ja jos satanut on liikaa sydämeen, kädet nostaen vain usko ihmeeseen. Liian kauan omin voimin harhailin, eli niin kuin muu ois valtakapteeni. Monen väärän muodon korteni muuttuu, kunnes klaarikolle ylpeys luettui. Myrskyn jälkeen on pouta sää, vihdoin on sen saanut ymmärtää. Nyt sen nää ei voi yksikään päättää päivistää. Monet tämmöiset termit, kuten legendaarinen, kansanmies, ihmisen ääni, nämä kaikki on niin kuin tuhottuja sanapareja, ne on inflaation kärsineitä. Mutta hänen tapauksessaan se kansanmies niin kuin on todellakin niin kuin täsmällisesti totta. Ja sitten kun hän itse vielä osasi kertoa sen asian niin, että kun hän on Latomossa kirjanpainajana ollut töissä, niin hän sitten itse antoi haastatteluissa lausuntoja, jossa hän kertoi, että hän on Raamattua latomalla niin kuin lähtenyt tähän ralliin mukaan. 6.3 keväällä, kun mä aloitin Enokosken lavalla. Mä muistan sen keikankin, niin laulan ekana elämässäni tango Satumaan, ja sen kaveriksi ei tullutkaan toisen tango niin kuin perinteisesti on tapana, vaan laulan sen ajan kovimpia hittiä. Brian Poole Tremolosin Do You Love Me. Se oli kaveri, että mä ilmeisesti hain heti äärilaidat heti laakista. Se voi olla aika värikäskin se kartta, mutta varmaan siinä olisi Veikko Kankkonen, mäkihyppääjä. Siinä olisi Väinö Linna, kirjailija. Sitten siinä olisi Olavi Virta. Sitten siinä olisi ehkä Willie Nelson ja Johnny Cash. Tässä niin kuin toteutuu sitten niin käsin koskettavalla tavalla ryysystä rikkauksiin tarina, joka kuuluu myös countryn perinteeseen. Ja sitten kun se on totta, se siinä on niin kuin jotenkin se vastaansanomaton asia, ja parasta siinä on, että se on totta. Kari Tapion viimeisten vuosien menestys jättää helposti varjoon sen, kuinka pitkään hän oli tehnyt työtä onnistumisen eteen. Kun Kari Tapio aloittaa levytysuransa vuonna 1972, hän on käynyt keikoilla jo lähes 10 vuotta. Levyttävänä artistina hän on vuosia yksi monista Iskelmän mestaruussarjasta haaveilevista, jolle yritetään epätoivon vimmalla löytää käännöslaulujen valtamerestä sopivia kappaleita, huonolla osumatarkkuudella. 76 mä sain sitten semmoisen nallin, Sing My Love Song, laula kanssa. Katri kuuli tämän hommassa, sanoi, että tässä klubissa nyt on hitti, lauletaan kuka tahansa, tästä tulee kova hitti. Laula kanssain, 15 kesää ja Olen suomalainen ovat hittejä. Mutta niiden vastapainona on vaakakupissa kymmeniä kappaleita, jotka painuvat tusinaiskelmien seuraksi unholaan.
Keikkaruljanssi toki pyörii, mutta välillä pahasti takkuillen ja kaikkiin mahdollisiin iskelmäammattilaisuuden pimeän puolen karikoihin törmäillen. 80-luvulla Kari Tapion urassa on helppo nähdä suoranaisen epätoivon vaiheita. Asuttiin Jyväskylässä ja mäkeä alas tuli mies, tukka hulmuten ja semmoinen inkkaritakki. Täällä roikkui ne hapsut ja siniset tiukat farkut ja huusi sieltä, että no terve, klabbi täällä. Ja sitten me istuttiin ja sanoi, että taas on sortunut kyllä siihen helvetin viinaan. Yksin olit tehnyt keikan hyvän tai huonon, niin aina oli mukamas minun mielestä hyvä syy sitten yöllä keikan jälkeen yksinään, kun mä keksin semmoisen kuin 3 P:n, peilipullo ja puhelin. Yöllä sitten keikan jälkeen, niin ei ollut ketään kaveria, peili ja pullo ja sitten lopussa puhelin jollekin soittaa, mutta kuka sitten aamuyöstä kenen kanssa puhuu. Mä olin sitten Timpan kanssa sitä mieltä, että kuule, kyllä se elämä vielä näyttää parempiakin puolia, että täytyy vaan yrittää. Ja sitten klabbi, kun oli klabbinen, siis Kari Tapio, hyvin herkkä mies, erittäin herkkä mies. Niin mä muistan, kun me istuttiin meidän alakerrassa ja itkettiin ja rukoiltiin, että hän paranisi siitä. Että se viina hellittäisi otteensa. Mä tulin kotiin tanssikeikalta. Tie kulki halki lapsuusmaisemaan. Kun mulla oli aikaa, mä pienen lenkin tein. Vanhaa kotipaikkaa ajoin katsomaan. Kun kuuntelee hänen nimenomaan ääntään, mä en puhu enää hänen tapauksessaan edes kappaleesta. Ääni on se, niin kuin kuuntelisi jotakin kaukaista enoa, joka puhuu jotakin elämänviisauksia jostain pimeydestä tai kaukaisuudesta. Siinä on jotakin äärimmäisen tuttua ja jotakin vastaan sanomatonta uskottavuutta. Mä muistan, oli kuuma elokuu. Hän edustaa niin kuin langennutta ja hyvin semmoinen niin kuin olennainen osa hänen tämmöistä suosiotaan on sydämeen käypyys. Ja se tulee varmaan sitä kautta, että vaikka elämäntavat ja niin kuin tarinat ei menisi yksin, hänen kanssaan suuremmalla osalla suomalaisilla ei välttämättä menekään, mutta se on aistittavissa, että näin voi käydä. Se 90-luvun alkupuoli oli Karilla vielä hurjaa, että totta kai 80-luku se oli kovia vaikeuksia ja muuta, mutta että kun näitä tuli näitä niin sanottuja hurjaa juttuja, jotkut oli väritettyjä ja jotkut oli totta ja niitä sattui aika paljon. Silloin kun taiteilija ottaa, niin silloin se näkyy sitten vähän niin kuin laajemmin, mutta ei se tuolla olisi joku kaveri, jota hihnalta tempasee siivot täällä porttikongissa, niin se ei näy koko Suomelle. Hän edusti myös elämäntavoiltaan, niin kuin ei keskivertosuomalaista, vaan ikään kuin keskiverosta niin kuin rankempaan suuntaan. Mutta hän teki sen äärimmäisellä tyylillä ja kovalla tarmolla, että ei tuommoista uraa tehdä tietenkään niin kuin jatkuvasti huonosti eläen. Jää töitä tekemättä, jotka harmittaa hirveästi vieläkin jälkeenpäin. Näin mulle kävi ja olen ollut siinä kohtaa yleisölle niin rehellinen, että olen yrittänyt paikata se, mitä on paikattu, että millään tekemättömiksi saa. Kari oli huolissaan aikoinaan, kun sitten niitä lööppejä tuli, niin
miten äiti Elli jaksaa. Et sanoi mulle, että soita Suonajoelle, että soita että Ellille, että nyt on tämmöinen lööppi, että, niin kuin, että Kari itsestä ollut vaan, että että äiti suuttuu. No sit mä ehtin soittaa, kun Elli soittaa, että miten poika pärjää. Mä sanoin, että poika pärjää oikein hyvin, että Karilla menee hyvin. Tämä Kari Tapio on levyttänyt luultavasti monta sataa kappaletta, mutta sitten se on monesti yhdestä kappaleesta kiinni, niin kuin koko juttu. Myrskyn jälkeen nyt nähdä saa. Aurinko taas kävelee kumaan. Tämä teksti on oikein tyypillinen country-teksti. Ja tämän tapasta niin kuin langenneen miehen testamenttia ja tarinaa on Amerikan maassa hyvin paljon. Täällähän se tulee lihaksi sitten hyvin harvoin. Ja hänen tapauksessaan nyt tämä kappale kiteyttää sen kokonaan. Aidon ystävyyden siltakaarineen. Päivän valon laillakin kuun sydämeen. Myrskyn jälkeen on outa sää. Tommonen teksti, mikä tuossa on, vaatii taakseen aika ison tarinan ja elämän. Monelle sitten mitä ei ole koskaan mitään sattunutkaan, mutta ei ne kuule sitä laulustakaan, ettei ne ollut mitään niin kuin laulettavaa. Aina teet jotain lehtijuttuja, että minä olen vanhan liiton mies ja minä olen niin kuin oon. Että hän oli läsnä ja oma itsensä myöskin joka paikassa. Ääni kehittyi, kun se ääni muotoutui paremmaksi ja paremmaksi vuosi vuodelta. Hän sai tehtyä niin kuin mittavan elämäntyön ja sai valtavan arvostuksen elinaikanaan. Aika hienoa on varmasti elää 60-vuotiaana ihmisenä ja tajuta se, että myös nuoriso ja rock-puolen ihmiset arvostaa. Se on kohtalaisen harvinainen ilmiö. Ja plus sitten tietenkin siihen, että suomalainen mies ei tunnetusti pysty noin yleisesti ottaen paljoakaan puhumaan rakkaudesta selvinpäin. Kari Tapio teki sen niiden puolesta. Se, mitä hän oli siinä vaiheessa, kun hän saappaat jalassa lähti sinne yläkerran töihin, niin oli kyllä hieno tie, minkä hän kulki. Kari Tapio kuolee taksin takapenkillä matkalla kotiin. Countrymiehen kuolema katkaisee klubbin uran sen lakipisteessä, Suomen suosituimpana iskelmälaulajana. Kliseistä kulunein, legenda jo eläessään, pitää Kari Tapion tapauksessa paikkansa. Suomen suosituimpiin iskelmälaulajiin kuuluneen Kari Tapion eilinen kuolema yllätti ja pysäytti hänen läheisensä sekä suuren ihailijajoukon. Kari Tapion pitkä ura jäi monen mielestä kesken, sillä hänen äänensä oli paremmassa kunnossa kuin koskaan ja intoa työntekoon olisi vielä riittänyt. Kari Tapion vuosikymmeniä jatkunut laulajan ura loppui saappaat jalassa kesken keikkaputken. Kari Tapio ei 65 ikävuodestaan huolimatta aikonut eläköityä. Hän ei koskaan halunnut jäädä eläkkeelle, vaan halunnut intohimoisesti tehdä lauluja esittää. Vainion yhteistyö Kari Tapion kanssa alkoi 20 vuotta sitten laulajan puhelinsoitosta. Kari on sun nopeiten toimitua mies. Hän tuli sitten samana päivänä sanoa, että poika, tee sopimus. Ja sitten mä tein sopimuksen, että poika, anna kynän. Mä sanoin, että anna kynän, että lisätään tähän yksi pykälä. PS, raastuvassa tavataan. Ja koska hänen raastuvassa tavattua tehtiin niin kuin pitkä yhteinen retki. Sen tietää vain yksin suomalainen. Manageri Joona muistaa kulkeneensa isänsä kanssa keikkamatkoilla jo 3-vuotiaana. Isä luki iltasatuja.
nämä perinteet meiningit, eikä lukee nakkinakuttaa mulle, että mä niin mukavasti nukahdan ja en tietenkään nukahtanut, mä leikin nukkuvaa, että kun faija lähtee, niin mä vähän hiivin vähän myöhemmin perässä, kun se aloittaa, että mä kuulen soiton, niin sitten mä hiivin keittiön kautta sinne ravintolaan ja pyydän jätkit siitä ja sitten meidän kannustat, että hyvä faija. Kari Tapion levyjä nauhoitettiin viime vuosikymmenet täällä Helsingin Pasilassa Studio Popissa. Ja ikään kuin me ollaan nyt Karin pyhässä kappelissa täällä näin, niin meillä on täällä huippuäänittäjä ja huippumiksaaja Jorma Hämäläinen, niin hän oli siinä vieressä suunnittamassa tutkimassa joka nappulan vääntöä. Läheiset kuvailevat Kari Tapiota ahkeraksi, nöyräksi ja kunnianhimoiseksi mieheksi, joka ei peitellyt yleisöltä vaikeuksiaankaan. Ei hänellä helppoa koskaan ollut, ei hän koskaan sitä kieltänytkään, mutta hän käänsi ongelmatkin voitoksi. Ja jokainen suomalainen tiesi, että tässä on meidän oma poika, että hän ei ollut semmoinen kiiltokuva nukke, vaan hän oli meidän oma suomalaisten aito sankari, Kari Tapio. Että ihmiset se niinku vaistus sitten, että hän on niinku, että semmoinen, mihin oikeasti voi luottaa, hänen tulee hän tosiaan kuitenkin, että jokainen tiesi, että hän yrittää aina parhaansa. Ensi vuonna niin vähän katsoisi niitä arkikeikkoja, että niin kerkeisi elääkin sille, että niin vaikka käydä ongella ja kalassa. Ehkä enemmän semmoinen pohtia, että niin miettii niin paljon liikaa toisten huolia ja sellaisia ja sitten se niin asia, että jotenkin meitä jalkaisi ehkä yhdistää se impulsiivisuus, semmoinen luonte, että se asia pitää hoitaa nyt heti. Kari Tapion orkesteri oli perheyritys. Pojat Jiri ja Jani soittivat isänsä orkesterissa ja nuorin poika toimi managerina isälleen. Kun me ollaan oltu niin koko ajan tekemisissä ja rundia ja näin poispäin ja mutsia ja broidit silleen, niin että me ollaan yhtä suurta perhettä koko aika, niin jossain kohtaa totta kai tulee vähän vääntöä myöskin fajan kanssa ja broidien ja mutsien kanssa, mutta se on vaan rakkautta. Vaimo Pia seurasi mukana keikkamatkoilla. Matkat mestari ajoi itsepintaisesti itse. Kai se on vain sen pinttynyt tapa ja semmoisia vanha-aikaisia juttuja niin paljon, että niin kuin vanha-aikainen kilometritaulukko. Lavalle meneminen jännitti aina. Mä mietin, mä lyön kädet ristiin takana ennen kuin mä menen. Ja mikä minä tähän ammattiin oikein? Miksi mä halusin täältä pelkäämään? Kyllä se aina jännitti, että jos nyt tässä voi niin kuin telkkarissa sanoa, että joka kerta aina kun alkusoitto, menee lavalle, jos mä avaan soveen, että kun se menee sinne, niin missä faija bändi jo soittaa, niin kyllä se aina jännitti sitä. Mutta ilman sitä jännitystä niin ei ole semmoista tulkintaa, että sehän on selkeä homma. Kari Tapio kunnioitti vanhoja mestareita, edeltäjiään, Olavi Virtaa ja Tapio Rautavaaraa. Nyt hänen perintönsä jää elämään. Uusista mestareista muun muassa Ville Valo tunnustaa kunnioittavansa Tapiota. Aina tulee uutta polvia, aina tulee uusia kuulijoita. Pojille jäi mieleen yhteinen vierailu Yhdysvaltojen Sun-studioilla, jossa ennen heitä olivat levyttäneet Elvis Presley ja Jerry Lee Lewis. Sai ekaa kertaa säästää faijaa rummulla ja sitten sai niinku sen hetken kokea, kun se niinku minkkaa silmään, että on hyvä moodi ja näyttää peukkua, että nyt niinku toimii, että toihan liimaa toi komppi tossa, että voi tukeutua ja sitten mä näin, että nyt se nauttii ja tulkita. Ilkka Vainio hyvästeli ystävänsä eilen. Hän otti samalla talteen Kari Tapion kaulassa roikkuneen ristin, aivan kuten sovittiin. Mä tein ristin, niin Kari kävi teettämässä isomman ja sanoi, että näytti, että hänellä on nyt tämä on hieno että saattaa, jos hän lähtee aikaisemmin taivaan. Kari Tapion karismaattinen ja lämmin hahmo keräsi huomiota, missä ikinä hän esiintyikään. Kari Tapio oli kotonaan niin arvokkaissa edustustilaisuuksissa kuin kansan parissa vuosikymmenten ajan. Kari Tapio julkaisi viimeiseksi jääneen albuminsa keväällä. Tällä Vieras Paratiisissa levyllä vieraili myös Maarit Hurmerinta. Kari Tapion ura alkoi jo vuonna 1960. Hän teki yhä 150 konserttia vuodessa. Keväällä Kari Tapion oli määrä lähteä gospel-kiertueelle. Hänen viimeiseksi konsertikseen jäi sunnuntaina 5. joulukuuta Hämeenlinnan Verkatehtaalla pidetty esitys. Auringon taas käy.
Levyn nimi on Vieras paratiisissa. Miksi se on Vieras paratiisissa? No silloin mun mielestä noista biisistä paras nimikko-biisistä, jos sikäli se on hieno biisi. Vanha biisi, jonka on tehnyt Engelbert Hammerling ja moni muu. Ja Suomessa muistan, kun 53 vuonna teki Vira olla. Kuvaako se jotenkin itseäsi? Oletko vieras paratiisissa? Voi olla, että olenkin, mutta niin, lähinnä sen biisin kauneuden takia alussa. Sä teet levyn vuosivauhdilla, olet tehnyt jo pitkän aikaa. Se on kova tahti. Joo, mutta niin, jos ajatellaan Virran parhaita vuosia, mä luin sitä yhtä kirjasta, niin hän teki 158 biisiä vuodessa. Siihen punaiset myllyt, revyt ja keikat päälle ja elokuvan. Hurjaa tahti. Onko toi sulla tavoite? En mä pysty tommoseen. Ei siihen pysty kuin Vira olla. Me ollaan täällä levyjulkkareissa ja sulla on perinteinen suomalainen ruoka läskisoosi edessä. Tuoko se miehen tiellä pitää vai? Tämä on parasta, mitä voi saada. Peruskonikin, jos on tämmöisessä varmaan pursuttu itku onnesta. Tämä on kunnon ruoka. Ja kunnon piimää, että ei tarvitse noita kaloreita miettiä vai? Mitä noita? Ne on nuorempia varten vai? Joo. Tällä levyllä olet jälleen ollut tekstintekijä, niin kuin muutaman kerran aikaisemminkin. Minkälainen prosessi on tarttua kynään? Musta tuntuu, mä en saa mitään sitä aikaa. Mulla on 4 vuotta, kun mä viimeksi tein. Se olisi kuin taivaassa, You Raise Me Up. Kyllä se vasten tuli pikkuhiljaa, mutta monta yötä valvottiin. No kaikki nämä myrskyn jälkeen ja kun taivaisiin ja tässä tämä Nyt uskonkin niin on tällaisia aika vahvoja itsestä lähteviä tunnustuksellisia juttuja. No, sulla on tarve kertoa näitä asioita julki. No joo, jotain sellaista. Mutta ennen kaikkea se biisi on niin hieno. Alkuperäisbiisi Sammy Davisin versio on tosi upea. Tämä oli mun vaimon idea, että niin moni muukin se kaukainen laulu, se on Chopinin etyydi, So Deep Is The Night. Sen sanoi, että vaimo sanoi, että ennen kuin kuolet, haluat, että mä levittäisin nämä biisit. Sitten mä teen. Onko vaimolla vielä jotain muita biisejä, mitä sun on pakko levyttää? Vaikka kuinka paljon. Siinä oli se monta vaimon ideaa tällekin levyyn. 100 kelloa, Sentokampaan, mitä mä en saanut tehdä silloin, kun se 74, kun se tuli. Nyt mä sain tehdä. Minkälainen prosessi on, kun alat tekee sanotusta? Mistä sä lähdit? Kertosäkeistä vai mistä se lähtee liikkeelle? Kyllä se kertosäke melkein on. Ja siinä pitäisi keksiä se nimi. Se kertosäke pitää alkaa sillä biisin nimellä. Ja lyyteytymessä 2 sanakorttia. Jos siitä vaikka joku slogan tulisi, se on niin myrskyn jälkeen. On aina pouta. Ja nyt se on Nyt uskonkin niin. Niin. Ja uskonkin. Ja se taitaa soida tuolla taustallakin. No. Oma urasi on kestänyt pitkään ja varmasti tulee vielä kestämään. Tätä on kysytty monta kertaa, mutta kysytään vielä. Mikä se on se salaisuus, että se ei vaan jatkuu ja jatkuu? Tykkään laulaa. Ja kun ääni on näinkin hyvässä kunnossa kuin nyt, niin mikä ettei. Kun katsot noita nuorempia, siellä on joitakin, jotka kuluttaa itsensä loppuun jo parissa vuodessa. Miten se sitten, miksi sinä niin käy? Mä en ihan ymmärrä sitä, koska ne on nuoria. Mäkin ajan niin Lapin kiertoilla oli monta tuhatta kilsaa muutamassa viikossa. Parhaanpäivänä 1000 kilometriä keikka päällä. En mä tiedä. Ääni ei välttämättä kestä, elämä ei kestä. Halutaanko nykyisin liian paljon, liian nopeasti vai mitä? Mä en tiedä, on vasta. Jos pitäisi kysyä toisinpäin, minkälaisia neuvoja sulla olisi sitten tämmöisillä nuorimmille, jotka pinnalle pyrkii? Lepo, niin kuin se kuin mahdollista. Ja oikein hengitystekniikka, että ääni kestää. No perusjutut.
Ja vähän saisi olla varmaan lahjakkuuttakin mukana. Se olisi ihan hyvä plussa. Että jos vaikka vähän osaisi laulaa alustavasti. Se auttaa paljon. Vai kuinka paljon studiotekniikalla voidaan tehdä nykyisin? Saadaanko sieltä huonot pois? Ja tänä päivänä studiossa saadaan tehtyä vaikka mitä. Korjattu vaikka ihan valossa, tavu kerrallaan. Mutta se on nuorempia varten. Ilmeisesti. No. Entäs sitten, onko vuoden kuluttua taas uusi levy? Miten tää tästä elämä menee eteenpäin? No se on Vainio, jos ollaan puhuttu, niin meidän tehtäisiin koskaan levy. Sitä mä oon aina haaveillut. Niin, edellinen levy oli country-levy ja nyt on taas tämmönen suurten iskelmien laulujen levy ja sitten mennään gospeliin. Joo. Tää just tämä levy, mikä ilmestyi, niin siinä on semmosia biisejä, missä on melodia ja isoja kaaria, jossa joutuu vähän voimistelemaan ja jopa käymään tenoria alueella. Mä oon vasta baritoni. Että oli tiukat paikat. Saatiin purku. Sulla on se onni, sä saat varmasti aika lailla tehdä itse mitä sä haluat, vai kuinka paljon Vainio ja kumppanit sua pystyy määräämään? Tässä ei ole yhtään biisiä Vainio määrännyt, minä ne laitoin. Joo. Että kyllä nämä on sitten sun levyjä alusta loppuun. Kyllä ne on ollut viime aikoina. Ja sitä ilmeisesti on myös keikkaelämä ja muu, että aika lailla voit itse päättää nykyisin, mitä teet ja olla tekemättä. Joo, esimerkiksi keikkaohjelmissa kyllä mä pyrin laulamaan paikan mukaan ja katsoa mikä puree missä. En mä laulaa itselleni. Niin toi oli aika viisaasti sanottua, että et laula itsellesi. Sekö se on sitten se salaisuus, että ei laulakaan itselleen, vaan laulaa kuulijoille? Sorruin mä nuorena siihen, että laulan semmoisia biisejä, mistä mä tykkäsin. Mutta se on hyvin helppo mitata. Parketti on tyhjä, se on ollut väärät biisit. Ja sengi on buffetissa. Se on hyvin yksinkertaisesti. Eli vähän taitoa ja oikeat biisit, niin siinä on se suosion salaisuus. Ja nöyrä asenne yleisöä, eli minun työntäjä kohtaan. Silloin ne toimii. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos. Kari Tapion suosio pysyi vakaana vuodesta toiseen ja menestyslevyt seurasivat toisiaan. Mulla on 2 kummilasta. Mä oon World Vision, se on Perussa on se yksi lapsi, kummilapsi, sitten on toinen on Ugandassa. Mulla on monta vuotta tullut 2 kummilasta. Valitettavasti en vielä koskaan päässyt tapaamaan, mutta mä heiltä saan kirjeitä ja piirustuksia. Kiva, että pääsin jotenkin auttamaan. Kari Tapio kuoli sairauskohtaukseen taksissa matkalla kotiinsa Espoon Haukilahteen tiistai-iltana 7. joulukuuta. Olet törmännyt hirveän autolla ja olet kokenut vaikeita sairauksia. Ehkä nuo on sellaisia, jotka auttaa ymmärtämään toisen kärsimystä. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä ne pysäyttää ja ne panee aina asiat tärkeysjärjestykseen. Kari Tapio oli ehtinyt täyttää juuri 65 vuotta. Päivä kaunis sammuva on, hukka kuulee korvaamaton. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Kun sä lähdet tänään pois, huomiseen en uskoa pois. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Poiske vain tuulee, mua saa muistuttaa. Sun nimes kuulee, kuin kutsun jostain kauempaa. En viestin vastata mä voin, kutsu kuulee
koske vain tuuleen. Mua saa muistuttaa sun nimes kuuleen. Voin kutsun jostain kauempaa. En viesti vastata mä voin. Kutsut tuuleen turalsoon. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Kun päättyy tää, muisto vain jää.